Tässä Jami Kupanen häkkiradio täältä Karkkila Fightista. Mulla on Jani Salmi, joka voitti vastustansa ensimmäisessä erässä giljotiinilla. Kerros vähän, miten matsi sujuu. No ei, siinä tavoite oli pystyssä liikkua hyvin ja siitä hakea alasvientiä. Ja tarkoitus oli rummuttaa mountista, että se olisi käytänyt selää ja kuristaa sitten, mutta jos se käytää mountista, alle maattomata giljotiini, käy se niinkin. Pikkulinnut laulaa mulle, että sillä on tosi kova giljotiini. Onko tullut paljon treenattusta? No itse asiassa ei se enää ole niin hyvä. Ennen se toimi tosi hyvin, mutta kaverit tietää sen nykyään, ei enää mene siihen. Ja tuntui hyvältä saada pitkästä aikaa giljotiini kohille. Sultahan löytyy tuolta plakkarista myös tuo vapaa-ottelun SM-kisoista kulta. Niin mitä sulla on lisää vielä tavoitteita tämän vapaa-ottelun saralla? No, olen tosi nuori kundi ja olen tosi intohimoinen treenaamaan. Ja en mä tiedä, mä teen niin perkele se duuni, vaan kun riittää, mä katson, missä riittää. Kyllä mä oon ihan varma, että joskus ollaan tuolla Euroopan rankingeissa korkealla, mutta se vaatii helvetisti duunia. Mitä sulla on luvassa vielä tänä vuonna? Onko lisää matseja tulossa? Joo, tuossa on tasan kuukausi tuohon Vantaan keitsiin. Siellä asettuu vastaan tuommoinen sankukain toi Juho Kahraho, että siellä pitäisi mennä. Selvä, siellä nähdään sitten.